No niin, ja ensimmäinen puoliaika lähtee siitä käyntiin, ja PP tuon pelin aloittaa. Korsunov laittaa sinne pitkälle, ja heti lähtee se Martiskainen, ja Martiskainen laittaa ja tolppaan. Juha Huusko on tullut kentälle, hänellä pääsee, ja nyt pääsee Juho Rinne yksin läpi. Päästääkö pallo pyyriin? Ei aivan saa palloa laitettua. Ja Rautiainen lähtee pommittamaan, ja hyvä veto tulee, ja sitten on Juha Huusko jatkopallossa. Siinä seurasi Juha. Jussi Kailajärvi sitten antamaan sivurajapotkua Kampuksen Dynamolle. Ikoselle pallo yrittääkin syöttää sinne, ja aivan loistava syöttö. Martiskainen antaa siihen vain pienen eteen. Ja sitten pääsee sieltä pyörähtämään. Martiskainen Sipilä jälleen. Lähteekö hakemaan? Kyllä lähtee hakemaan syöttöä, ja huhuh. Markus Rautiainen tuo yli hänen lempipaikallaan, leikkaa keskelle, ei lähde vetämään, ja sitten hieman huono huolimaton syöttö, ja Korsunov pääsee sinne, ja nyt tulee sitten se maali. Korsunov pääsee tulemaan hieman huolimattoman syötön jälkeen tuohon keskelle. Valkama pallossa yrittää siihen Sipilälle, ja sitten pääseekin pyörähtämään, siinä voi hyvänen aika. Juho Rinteelle pallo, mutta sitten on taas tulossa sieltä 2-1 vastaan, mutta Kampuksen Dynamon mainostalonnassa ei vielä tällä hetkellä toimi ainakaan, mutta ainakin sä nyt saisit yhden pelipallon tuonne itselleen hoiviinsa. Kailajärvi Rinteellä pallo, ja Juho Rinne laittaa pallon. Hienosti tulee Kailajärvi sieltä vasemmalta lainalta, laittaa tuommoinen pikkukiva nätin syötö siihen Juho Rinteelle. Kotijoukkueelle myöskin 2-1, ja nyt pääsee Markus Säde tulemaan, pääsee, ai ai. Juho Rinne liukuu, ja siitä sitten virhe, tuleeko korttia, ei tule kummin, jaha, no, katsotaan. Kyllä, sieltä tulee sitten kortti. Markus Säde siis, ja Sergei Korsunov juonimassa tätä vetoa. Katsotaan, mitä miehelle tässä. Sergei Korsunov laittaa siihen keskelle, ja sieltä tuleekin. Ja nyt menee luvalla sanoen hyvin helposti tuo Sergei Korsunov laittaa siihen vaan keskelle, ja jatketaan kulmapotkulla. Ja sinne Kailajärvi. Ja siihen keskelle Sipilä aivan vapaana, mutta niillä Ville Laitinen pelastaa. 1 sekunti ensimmäistä jaksoa tällä hetkellä jäljellä, ja siitä laittaa sitten Kampuksen Dynamo sekä Pelipojat 70 Länsi-Tampereelta, ja kun Jussi Kailajärvi laittaa siihen Aras Muridiatselle, ja sitten Tuomas Linjamäki pallossa. Murjas laittaa sinne, mutta sitten pääsi siihen PP:n pelaaja numero 11 Tero Intala väliin, ja sitten Jose Ikonen joutuu hieman hidastamaan pelaajan menoa, ja se oli lupava hyökkäys menossa, joten siitä sitten keltainen kortti. Saakin hommattua pallon sitten joukkueelleen. Laitina laittaa sen ylös, ja sitten pääsee aivan loistava pyörähdys hyppypotkun näköisellä tyylillä, ja nyt jälleen Kailajärvi pallossa, katsotaan tämä tilanne. Linjamäki laittaa sinne maalille, ja Muridias pallossa Ikonen pääsee pommittamaan. Jere Intala siis PP:ltä. Pois kun Korsunov lähtee tulemaan yksin läpi sieltä hyvin, ja sitten pääsee Tero Intala keskeyttää tuon hyvällä nousulla, ja sitten huono syöttö Intalalta taas. Tosi ikäinen keskeyttää, ja sitten lähtee kyllä Jussi Kailajärvi tulee sitä keskeltä, ja mikä se on lähitaistelua se parhain futsalissa. Se on tietysti kärkkäri, ja sillä mies tykittää. Ja sitten lähtee hakemaan Mika Ahosta jälleen, joka jättääkin sitten Markus Säteelle, ja Tero Intala pallossa yrittää laittaa siihen keskelle. 9 sekuntia enää on otteluaikaa jäljellä, ja Laitina laittaa varmasti tuonne ylös tuota palloa, ja Linjamäki lähtee pitämään sitä palloa, mutta ei aivan saa pidettyä. Yrittää kumminkin sitten vielä. Ja nyt. Ja sieltä tulee voitto Kampuksen Dynamolle, vaikka siinä aika tiukka tilanne oli tulossa. Roope Ahonen, anteeksi, Mika Ahonen oli tulossa sulta laidalta läpi, mutta ei saanut kunnon vetoa aikaiseksi.